No niin, alkaa herkkutikku tarjoilu. En tiedä, näkyykö Hertta. Onko se valmis tuon oven? Hertta? Näytetään, kun noksuu saa rapsuntaa. Näkyykö se noksu, kun sä pusket sitä ovea kamalasti? Näkyykö? Tuupa tänne. Katoa. Tuupa tänne. Näin. Ai, sä nuolet mua vähän. Onko sä rapsuttaa? Saanko rapsuttaa, noksu? Saanko tulla tänne niin napsutetaan? Noin. Noin. Toiselle puolelle kanssa. Noin. Ai, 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 ai. Ku hyvä. Että saat ehkä sen tiellä, kun ei näe, että saa rapsuttaa noksua. Poskea sitä monta kertaa, hei. No vielä. Vieläkö sais? No niin. Ehkä se oli taas tiellä kaikki. Ehkä te olette tiellä kaikki. Meneekö Hertta tonne? No niin, sitten näytetään, kun noksuu saa rapsuttaa. Poskista. Saako rapsuttaa? Saisinko? Tule tänne näin. Tule tänne nyt. Tule, tule. Ai, noin. Hyvä. Sinne meni. Sulolle heitetään sinne, niin noin. Sitten tulee punatäpsytytöt. Joo, noin, noin, noin. Sitten Hertta. Noin, sitten noksu, noin. No niin, sitten sulopoika. Noin. Sitten Hertta. Sitten noksu. Punatäppytytöt. Noin. Hertta. Maailmanomistaja. Noksu. Sulo. Sitten noomille. Noin. Ja sitten namulle. Noin. Ja pirhan on vaikeet, kun lähdettä saada auki. Nää on. Ja pirhan on vaikeet saada auki. Noin. Saanko rapsuttaa? Saisiko rapsuttaa uudelleen? Saanko rapsuttaa? Eikö saa? Joku herkkutikku pitäisi saada. Ei se nyt jouda rapsuttaa. Noin. Sitten Hertta. No. Sitten noksu. Noin. Sulopoika. Sitten Noomi. Sitten Namu. Tässä vielä yksi herkkutikku. Otetaanko vielä yksi? Hertta. Noksu. Sulopoika. Noomi. Namu. Namu. Nyt loppu. Loppu. Loppu.